SOT Tukku on Suomen suurin arkkuvalmistaja ja oikeastaan lähes ainoakin sitten tällä hetkellä. Ja sitten olemme Suomen isoin kukkatarviketukku. Meille henkilöstö ja nimenomaan kotimainen henkilöstö on se tärkeä voimavara. Me valmistetaan meidän arkut täällä Suomessa. Meillä on 130 henkeä töissä. Ja jotta me pystytään sitten valmistamaan niitä tuotteita täällä jatkossakin, niin meidän täytyisi huolehtia siitä, että meillä on hyvä tehdä töitä. Porukka pystyy tekemään töinsä hyvin ja keskitytään siihen, että kehitetään asioita yhdessä. Se mittaaminen ensinnäkin on meille tosi tärkeää, koska muuten me ollaan vaan ihan niin kuin luulujen ja uskomusten varassa. Ja mittaamisessa vielä sekin, että jos meillä on mittaristo, jossa on sitten jotain vertailulukuja, että me tiedetään, että ollaanko me oikeasti niin kuin, ollaanko me hyviä vai luullaanko me vaan olemamme hyviä, niin se on ehkä se yksi lähtökohta, miksi kannattaa mitata. Tämä tutkimushan itse asiassa kertoo sen, että mitä meidän pitäisi muuttaa ja tehdä, jotta meillä olisi hyvä tehdä töitä. Johtaa ja kehittää. Ja siinä mielessä sitten niin tämä tutkimus, mikä yhdessä taloustutkimuksen kanssa tehtiin, niin tämä antoi meille nimenomaan niitä asioita, jotka on sitten sen tekemisen parantamisen ajureita. Eli nyt meillä on ne asiat siinä järjestyksessä, mihin meidän kannattaisi ensin keskittyä. Koska kuitenkin se tärkeä asia on se, että meillä olisi hyvä tehdä töitä. Se on se ykkösjuttu. Meillä viihdyttäisi pitkään, meillä haluttaisiin tulla. Tuloksilla oli helppo tulkita. Se esitystapa oli sellainen, että sieltä selkeästi näki, että mitkä asiat on tärkeitä ja mitkä asiat on vähemmän tärkeitä. Kyllähän meillä oli aavistus ennen tutkimusta, että on jotain asioita, jotka sieltä saattaa nousta, mutta sitten ne asioiden painoarvot, että mitä me luullaan tärkeäksi ja mikä on oikeasti tärkeää, niin sen taloustutkimuksen raportointimalli toi esiin erittäin selkeästi.